Hyvät herrat ja naiset, tervetuloa Vaakenin studiolle ensimmäistä kertaa ikinä. Nyt täällä tehdään ensimmäistä videoa. Ollaan oltu viikko hommissa. Tavarat alkanut hakemaan paikkaansa pikkuhiljaa, mutta esimerkiksi meiltä puuttuu vielä valot täältä studion reunalta ja koko hallista, joten täällä mennään sitten valostorin ottolampuilla toistaiseksi. Koska tää on ensimmäinen kerta, kun täällä studiossa hommia tehdään, niin otetaan, tää on siis mun työpiste samalla, pieni vilasu tänne, mitä täältä löytyy. Eli yksinkertaisesti tossa on mun omat sähkötyökalut ja oma työkalupakki. Ja sitten tossa on yhteistyökaluja, mitä kaikki pystyy käyttämään. Ja tossa nyt on päivän prokkiksen osat varattuna. Ja tossa on meidän kemikaalit sitten, mitä täällä käytetään päivittäin lähinnä. Ne on tässä esillä. Sitten mennään itse tähän projektiin. Eli meillä on tässä 18 vuoden GT Passatti, 1.4 TSI-moottori, jossa on DQ400 hybridi perässä. Ja siinä on nyt vika. Eli asiakas sanoi, että sytytti vikavallon parista metriä ennen kotitietä. Ja sitten kotipihassa rupesi kuuntelemaan, että moottori pitää kolkotusta. Mä sanoin sille, että ei ajeta enää, vaan hinauta se tänne. Se on ollut tuossa pihassa nyt hetken aikaa ja nyt aletaan yhdessä tekemään viehakua. Ja mulla on epäilys, mikä tässä on kyseessä, ja sen takia mulla on nippuosia tuolla pöydällä varattuna, mutta tehdään se viehaku ensin. Ja meillä on virrat päällä ja moottorin vikavalohan siellä palaa ja käyntinopeus on maksimissaan 3 000. Mä en laita tätä autoa nyt käyntiin, koska sieltä kuuluu semmonen kalkatus ja me epäillään yhdessä, että se tulee tuolta jakopäästä. Jotenka jos iso vahinko ei ole vielä käynyt ja jos se vika on siinä, niin me pystytään välttämään se. Mutta katsotaan, vikakoodit pihalla. No vikakoodeja meillä täällä nyt aika liuta onkin, mutta jos me lähdetään nyt kattoon, niin jep. Eli moottorivikakoodit ensimmäisenä, niin tää herjaa nokka-akselin ajoituksesta. Sitten on ollut kääntönopeus eri. Sitten on kampiakselin ja nokka-akselin korrelaatio, virhe, aktiivisia kaikki. Ja sitten täällä on B-nokka-akselin hidas vastaus. Joo, nämä kaikki liittyy oikeastaan ajoitukseen jollain lailla. Katsotaan ihan piruuttaan, mitä täällä on ollut vaihteiston öljynpaineesta. Vikoja. No, mä keskityn näihin sitten ton jälkeen. Mä luulen, mistä nääkin johtuu, mutta nyt on tärkeintä se tiedostaa, että me epäillään jakopäässä olevan vikaa, eli moottorin ajoituksessa. Ja tätä autoa ei missään nimessä saa polttomoottoria käyttää. Ajattiin sähkömoottorilla tähän näin, tai oikeastaan työnnettiin se tuolta pihasta sitten. Mutta nyt auto ei saa käynnistää. Ja mä luulen tietävän, mistä tää johtuu, mutta sitä varten meidän pitää mennä tuon konepellin alle. Ja näin. Tultiin konehuoneeseen ja avattiin tää jakopään yläkoppa, josta me pystytään nyt näkemään, että täällä on öljyä. No, jos siitä lähdetään liikkeelle, että öljy ei ole hyvä minkään jakohinnan ympärillä, ei edes yksi nitterisessä EcoBoost Ford-moottorissa, missä ne ajoo kaikista. Mutta kuitenkin niin siitä voidaan päätellä, että meillä on joku ongelma täällä jakopäässä. Ja tää on nyt yksi yleisimmistä tyyppivioista, mitkä tulee tähän EA211 moottoriin, eli 2012 vuodesta eteenpäin hihnakoneella olevaan TSI-moottoriin. Meillä on täällä pakonokka-akseli ja sen päässä on tämmönen VVT-pyörä. Täällä on imunokka-akseli, jossa on kans VVT-pyörä. Niin täällä on pultti löystynyt. Toi kansi on 5 pultilla kiinni ja niistä ainakin 2 on löystynyt tosi pahasti. Ja se tekee siis sen, että täältä on öljy valunut täältä kopan välistä pois. Ja nyt kun siellä ei ole öljynpainetta enää, kun se on valunut pihalle, niin todennäköisesti joo, tää liikkuu vapaasti täällä tää
nokka-akseli. Ja jos mä otetaan tästä hiinasta kiinni, niin täällä on väliä. Tää hiina on pysynyt vielä linjassansa ja tää auto kävi, niin todennäköisesti toi ei oo pompannut toi jako. Mutta nyt ollaan niin lähellä täystuhoa, kuin voidaan olla. Eli jos se asiakas olisi ajanut tuolla vielä toisen 200 metriä ehkä polttomoottorilla, niin uskallan sanoa, että tuo kone olisi ollut entinen. Nyt ei vielä tiedetä, mutta seuraavaksi meidän pitää purkaa tuo jakopää ja laittaa ajatus kohdilleen ja katsoa, että mitä vaurioita tuolla on tullut tuonne VVT-pyörälle. Ja minkä takia tuommoinen VVT-pyörä sitten on, tai miksi tuommoinen rakenne tuonne on tehty, niin tämä on aika hauska juttu. Täällähän on siis todellisuudessa, täällä on imunokka-akselit ja täällä on pakonokka-akselit. Ja kampiakseli pyörittää hihnapyörällä näitä nokka-akseleita, mutta näihin on lisätty tämmönen VVT-pyörä tänne päähän, eli Variable Valve Timing. Me pystytään venttiilin ajoitusta muuttamaan liikkeestä. Tämmöisillä säädinventtiileillä me ohjataan öljynpainetta tonne nokkapyörään ja se muuttaa sen suhdetta sitten tuohon nokka-akseliin, mikä tuolla pyörii. VVT ei ole sinänsä mikään uusi keksintö. Ja itse asiassa vuonna 1969 Fiat on keksinyt sen ensimmäisen kerran, mutta se ei saanut silloin mitään kauheata menestystä, koska silloin oli vielä kaasutinmoottorit autoissa ja moottorin ohjauksen hallinta oli muutenkin aika hankalaa, niin ne ensimmäiset versiot oli sitten vähän semmoisia köpöjä niin sanotusti. Mutta Hondahan on tullut VTEC-moottoreistaan tunnetuksi ja kasarin lopussa, kun alkoi tulla ruiskutusmoottoreita, niin Honda otti käyttöön silloin tämän VTECin ja sillä ollaan saatu sitten aikaan polttoainetaloudellisuutta ja tehon nousua. Ja me voidaan muuttaa sen venttiiliajatuksen avulla sitten sylinterin imettävää ilman määrää eri kierrosalueella ja tällä me pystytään lisäämään sen moottorin vääntöä ja yläkierroksilla sitten tehoa ilman, että se moottori alkaa nakuttaa. Eli kun me halutaan matalilla kierroksella saada sinne paljon ilmaa, bensaa, me saadaan lisättyä sitä vääntömomenttia, mutta kun me mennään korkeille kierroksille, niin siellä alkaa lämpötilat nousee. Ja jos me imetään samanlaisia ilmamääriä kuin matalilla kierroksilla sinne, niin se moottori alkaa puristamalla sytyttää. Ja se tarkoittaa sitä, kun mäntä on tulossa ylöspäin, siellä on liikaa ilmaa, se lämpötila nousee, niin ennen kuin se mäntä on saavuttanut yläkuolokohdan jo lähes toiseen suuntaan, niin se palotapahtuma tapahtuukin ja se iskeekin sitä moottorin pyörimissuuntaa vastaan. Näin tiivistettynä. Mutta sen takia, että tuo VVT sinne on keksitty, nerokas keksintö. 80-luvun lopussa Honda onnistui tekemään onnistuneen keksinnön ja vuonna 2024 me tapellaan Volkkarin kanssa siitä, kun nämä ei kestä jakohihnan huoltoväliä. Katsotaan seuraavaksi. Me puran nyt tästä tämän jakopään kunnolla esiin ja otetaan auki tuo jakopää. Mä haluan tietää, että onko tänne tullut jotain isompaa vaurioa ja katsotaan, että onko meillä mahdollisesti ajatus edes kohdillaan enää. No niin, eli jakopää on purettu täältä esiin. Tältä puolelta purettu kaikki koneenkorvat ja muut. Ja lähdettiin hakemaan tuota yläkuolokohtaa tuolle ykkössylinterille, jotta voidaan laittaa lukitusmerkit paikalleen, mutta tää pyörii niinku vettä vain tää moottori, täällä ei ole mitään puristuksia, jotenka no, nyt voidaan vielä todeta, mut noin, nyt on moottori yläkuolokohdassa ja mä näen jo täältä, että tänne ei saa sitä yhtä työkalua, millä tää ajatus katsotaan. Mutta täällä sitten täällä toisessa päässä, niin tänne pitäisi tulla semmonen lukitusrauta nyt, kun se on yläkuolokohdassa, niin näiden haalojen, mitkä on täällä pakonokan päässä, niin niiden pitäisi olla vaakatasossa, jotta me saataisiin siihen lukitustappi paikalleen, niin ne on nyt pystysuorassa, että tää on niinku 90 astetta ainakin väärässä asennossa. Ja todennäköisesti siellä on nyt sitten käynyt iso vahinko. Eli kaiken kurjuuden alku on täällä jakopäässä, kun nää pääsee nää pakonokan 5 torkkantasta pulttia löystyy, niin kuin tässäkin oli käynyt. Ja tää heittää löysäksi sitten, että hihnan täältä ja se oltaisiin pystytty estämään sillä lailla. Jakohihnan vaihto ei ole vielä mennyt ylitte, eli täällä oli justiin niin kuin se 6 vuotta tulossa täyteen, noissa on vaihtoväli 6 vuotta tai 210 000. Mutta me ollaan sitten huollossa yritetty myydä meidän asiakkaille tämmöistä lisätarkistusta, me käytetään tää yläkoppa auki ja katsotaan, otetaan nämä pultit irti ja sitten ruuvilukitteella kiristetään ne uudestaan. Ne on tosi usein löysällä
jo ensimmäiset, että ne saa sormen pyörittää sieltä pois. No, tämä on mun mielestä jotenkin käsittämätöntä, että jos italialaiset on 69 vuonna alkanut keksiä tätä muuttuvaa venttiilinajoitusta, niin vuonna 2024 me ei osata tehdä vielä semmoista jakopäätötehtaalta, joka kestäisi vaihtoväli, vaan tänne pitää ruveta sitten tekemään tämmöisiä lisätarkistuksia ja muita. Otetaan vielä noin kaikki tulpat irti ja katsotaan, nähtäisikö me kameralla tuonne venttiileihin, että onko ne venttiilit siellä solmussa vai ei. Ja sitten sen jälkeen ruvetaan miettimään, että kuinka tämän kanssa edetään, mutta vielä en uskalla asiakkaalle soittaa, niin kun on sata varma, että se on entinen se kone. Onhan tässä teoriassa mahdollista, että siellä vaan parilla hampaalla pompannut jako ja sitten meillä noi venttiilit on auki silloin, kun ei pitäisi olla. Ja että ne ei ole osunut siihen mäntiin ne venttiilit. Mutta kyllä mä pelkään, että tässä on nyt isompi vahinko käynyt. Mutta let's see, otetaan tulpat irti ja katsotaan. Ja jostain syystä tää on tää jakohiinan kiristinkin nyt löysällä. Kokeillaan, onko se, koitapa siitä, onko se. Se on kireellä. Jostain syystä tää on päässyt lyömään tyhjää, mutta se voi olla, että tää on, kun tää on päässyt lyömään tää nokkapyörä täällä vapaasti liikkumaan, niin se voi olla, että se on strikkonut tää kiristäjä, mutta tääkin on siis entinen. Että kyllä täällä varmaan on iso vahinko käynyt. Oh jees, kyllä täällä on valitettavasti käynyt se kuuluisa mäntäpistiäinen. Mun pikkusen kameran linssi on likainen, mutta siinä näkyy tommonen kiiltävä reunus ja siihen on sitten napannut toi mäntä. Saataisko me tää käännettyä niskansa ympäri tää kamera. Tämmönen oli valitettavasti ensimmäinen viehaku, mikä videoidaan täällä Vaakenilla sitten oikein virallisesti. Ja mun täytyy tästä asiakkaalle soitella sitten ja kertoa, että tämmönen on tilanne ja sitten tehdä vähän suunnitelmaa, että mitenkä tätä lähdetään etenemään, mutta todennäköisesti nyt kansiremonttia on tiedossa valitettavasti ja tähän kyseiseen moottoriin, niin en edes tiedä, että onko sitten kevyempi ottaa koko paketti tuolta alas laatikon kanssa vai pitääkö tässä paikalla ruveta jupua, mutta tehdään siitä vaikka sitten omaa videoa. Ei mitään. Tuokaa autot meillä huoltoon, jos teillä on tämmöisiä yksinelosia G-moottoreita, niin katsotaan noin nokat, että ne on kunnossa ja laitetaan sinne. Kunnon ruuvilukitteet sitten huollon yhteydessä, niin saatte huolettomampia kilometrejä. Ja jos viette muualle, niin pyytäkää, että tarkistaa. No joo, tässä nyt nukuttu pari yötä päätä selväksi ja tuota hommaa ei oltu asiakkaan kanssa yhteydessä, niin tällä hetkellä ollaan siinä käsityksessä, että todennäköisesti siellä on alakerta ehjänä siinä autossa, koska se on paikallaan ollessa tapahtunut se vaurio kotipihassa sillä asiakkaalla. Ja me edetään sillä lailla, että me otetaan sitä kansi irti ja viedään se koneistamoon, katsotaan vauriot ja yritetään kunnostaa toi vanha moottori, ihan niin kuin ennen vanhan kansiremonttia, nyt on tehty muutenkin. Ja on niitä tässä jokunen takana. Ja sitä syystä, mä oon sitä miettinyt, niin toi ehkä vähän hämännyt toi öljy tuolla jakopäässä. Todennäköisesti siinä kuitenkin on se, että siinä on se jakohiinan kiristäjä pettänyt ensimmäisenä. Ja sen takia se vaurio on syntynyt, koska se hiina oli kuitenkin aika kuivan näköinen sitä niin kuin grippipuoleltansa. Ja se VVT-pyörä ei kuitenkaan niin tyhjää siellä päässyt lyömään nyt, kun sitä kokeili siinä kädellä. Eli todennäköisesti se jakohiinan kiristäjä on vaan pettänyt ensin ja siitä on syntynyt toi vaurio sinne moottoriin. Mutta me otetaan sitä kansi irti ja katsotaan sitten yhdessä ne vauriot, mitä siellä on. Ja sä laitat kanavan tilaukseen ja me palataan asiaan. Heippa!